jos nyt lähdetään puhumaan vaikka Topiaksesta, niin parit ensimmäiset sanat, mitä mulla tulee ainakin mieleen on, no siis tää jäbä on fiksu, täältä löytyy vaikka mitä täältä sisältä. Sitten osaa myös olla hauska, vaikka se on yleensä niinku mun duuni, mut siis. Kato, ne heti alkoi naurattaa. Mut siis, niin fiksu, hauska ja no se nyt on se epä. Katso kamera. Nyt. Ui. Tekis mieli vähän rapsutella korvalla. Niin. Jep, siis joo, Tomi on vähän tällainen muusikko. Mites se siis tosi hauska jätkä ja siis niinku selvästi ehkä tällainen niinku just aina treenissä soittaa kitaraa säestää. Sanoisinko ehkä musikaalisin meistä muutenkin, mitä sä oot tuottanut kanssa vähän se jonkin verran omaa musaa ja niinku kaikenlaista musiikin saralla oikeesti niinku tehnyt ja kaikki eri soittimia soittanut. Siis niinku muusikko susta tulee ekana mieleen, mutta oothan sä nyt hauska tyyppi muutenkin ja siis sellainen, että niinku huomaa, että tää on niinku oikeesti se asia, mitä sä haluat tehdä ja mihin sä haluat panostaa elämässä ja niinku ja sit kaikki tulee sen mukana, se hauskuus ja läpät ja muut hyvä meininki. Kyllä. Iilaista mulla tulee ihan ekaksi mieleen. Kyllä hauska tyyppi. Ja sika energinen. Urheilullinen. Ja semmonen. Mä en oo ikinä nähnyt semmoista tilannetta, että Eli jännittäisi joku. Tai mä en ole ikinä nähnyt semmoista tilannetta. Eli vaan, yeah, let's do this. Silleen. Joo. Niin iloinen se ei kyllä koskaan mieli maassa, se on aina iloinen. Niin. Mä aina Eli hymyilen. Katsokaa nyt, taasko se hymyilee. Joo. Kyllä hymyilen paljon. Mut hei, on pakko sanoa teille jotain. Ville, räppäripoika, you know. Se on vaan niin räppäripoika ja se läpät on niinku ihan, you know, ne on sellaisia, että aina porukkaa nauraa. Sairaita. You know, saa porukkaa nauraa, so. Kerros meille yksi vauvavitsi. Yes. Ei ne se on hauskaa. Ei ookaan. Niin, että Ville on niinku, Ville oma persoonallisuus on just silleen, että se on hyvä tyyppi, tykkää räpätä paljon ja se on myöskin iloinen äijä ja se on myöskin ihan kiva. Ihan kiva. Kiitos. Se on kauneet, mitä mulla on ikinä sanottu. Ei oo niinku hetkeä, milloin me ei pidettäisi yhteyttä oikeesti WhatsApp, Snapchat. Totta siis kun me ei olla toistemme lähellä, niin pidetään kyllä koko ajan oikeesti yhteyttä. Koko ajan ja sit niinku vaikka tosi paljon me vietetään aikaa just tämän musiikin niinku puitteissa, niin kyllä me niinku muutenkin vietetään aikaa yhdessä. Yleensä just se aika usein mennyt myös siihen, että vaikka ollaan just studiolta oltu treenaamassa, niin sen jälkeen käydään syömässä kahvilla. Vietetään aikaa ja kyllä me ollaan niinku välillä oltu just jossain yhteisissä bileissä sillai niinku vähän pidetty hauskaakin välillä yhdessä. Mutta siis, että niin tosi paljon just on keskittynyt kuitenkin tämän musiikin, koska sitten, että me halutaan, jos me ollaan yhdessä, niin miksi me ei treenattaisi silloin, me halutaan olla mahdollisimman hyviä tässä jutussa, niin yleensä sitten tosittain on sitä, jos treenataan yhdessä, otetaan kitara, tai Tomi ottaa kitaran mukaan, vähän siinä fiilaillaan ja kuunnellaan musiikkia, lauleskellaan ja sitten pidetään yhdessä aikaa jossain treenikämpällä tai käydään just jossain syömässä. Tai sitten käydään ihan normaalilla keikalla vaan. Niin, nämä on käynyt yhdessä keikalla ja sen tyyppistä.